Mika, miten koskettavaa, miten puhuttelevaa, mikä ilon aihe, että ihminen tulee tänne ylistämään Herraa, ompele edellisenä päivänä tai sitä ennen itsellensä vaatteet, että voi tanssia ja ylistää Herraa. Onko kukaan kehunut tätä sisarta? Se on mahtava ja meidän tulee kyllä kehu toinen toisiamme. Täällä on, tuolla Terttu on aivan mahtava kokki. Minä ranskalaisena Pariisissa, joka olen asunut siellä 16 vuotta, niin voin sanoa, että hän on aivan mahtava kokki. Ja näin on varmaan monia aiheita kehua teitä jokaista. Mä en kaikkia teitä tunne, mutta mua koskettaa se, miten ylipäätään asennoidutaan tulemaan tänne ylistämään Herraa ja palvomaan häntä ilolla ja riemulla, että oikein ompele itsellensä vaatteet. Mahtavaa. Itse ajattelin kertoa teille hiukan, ensinnäkin varmaan ehkä esittäytyä, että minä olen Rachel, mun puolisoni Efraim, ja ollaan jo 26,5 vuotta oltu yhdessä. Ja naimisissa tietenkin, niin, ja sitten jo mun suomen kieli aina ei riitä, että joskus saatan käyttää väärää sanaakin. Meillä on monia tämmöisiä joke-kohtia, mitä me olemme yhdessä myös Raamattuopistolla, kun me ollaan opiskeltu, niin monenlaista tällaista hauskaa juttua, kun sanat joskus menee sekaisin. Mutta tässä on meidän pojat. Toki Elnatania odotimme 13 vuotta. Hänen nimensä on El, Natan, El, Jumala, Natan antoi, Jumala antoi, kun odotettiin niin kauan. Mutta poika, kun ei ymmärtänyt, että mitä on odottaa kauan, niin sitten hän meni kehuskelemaan ihan kaikille, että minä olen ollut 13 vuotta mun äitini masussa. No se ehkä ymmärtää, se ehkä niin kuin kaikki nyt ymmärtää, miksi olen sitten hiukan pyöreä. Ja sitten niin sen jälkeen tuli meille 3 vuoden jälkeen sitten Eliel, mutta meillä on myöskin oma kivulias tarinamme, että Eliel tarkoittaa Herra on Jumalani. Herrani on Jumala. Eli Herrani El Jumala. Ja haluttiin molemmille tämmöiset merkitykselliset nimet, jotka sitten jää puhuttelemaan myös meidän kansamme keskuudessa. Me olemme asuneet Israelissa Jerusalemin kiepeillä jo vuodesta 2003. Ja olemme siis messianisia juutalaisia, syntyneet juutalaisina ja ottaneet vastaan Messian elävänä Jumalana meidän sydämeemme ja tehneet ja palvelleet häntä siellä, missä Herra on meidät kutsunut palvelemaan. Se ei ole suinkaan helppoa, koska on helpompi olla vain kristitty tai vain juutalainen, mutta kun on messianinen juutalainen, niin se sitten herättää paljon tämmöistä kohua ja tietenkin vastustusta, mutta näinhän se oli Jeesuksenkin kohdalla. Ja pitää sanoa, että Herra on niin hienovarainen ja hänen kanssa kun kulkee, niin en osaa sanoin kuvata, kuinka suuri gentleman hän on kaikessa. Vaikka meillä on surua ja kaikkea elämässämme, niin hän on meitä lähellä, hän on rohkaisemassa. Mutta tärkeintä on se, että me pidetään sydämemme puhtaana, että me ei katkeroiduta, koska sitten me menetetään kaikki. Ja se ei ole suinkaan helppoa. Ja Jumala laittoi meidät nytten meidän niin sanottu teltan varnat on vähän laajentuneet. Me ollaan tehty paljon tätä elämän puolesta työtä, eli pelastettu lapsia aborteilta, koska meillä on just päinvastainen tarina. Mutta nykyään me emme enää sen saman organisaation kanssa tee yhteistyötä, vaan
me teemme muun muassa paikallisen messianisen koulun kanssa yhteistyötä. Ja se on ainut messianinen koulu koko Israelissa, joka on saanut valtion tunnustuksen. Ja se on jotakin aivan valtavaa. Sitä on rukoiltu kymmeniä vuosia. Ja se, että Israelin valtio hyväksyy koulun, missä niin kuin rukoillaan Jeesusta, niin se on jotain, niin kuin, en tiedä, miten niillä on mennyt kaikki sekaisin, mutta Jumala toimii. Ja näin sitten tarkoitus on, että esimerkiksi minä käännän sitten näitä uutiskirjeitä ranskan kielellä ja sitten mitä kaikkea siinä koulussa voi toimia. Ja sitten samanaikaisesti myöskin me joka viikko valmistetaan 15 litran tällainen kattila ruokaan ja viedään näille vähäosaisille nimenomaan Tel Aviviin Kuoleman kadulle. Se on paikka, jossa ihmiset ovat päihteiden pauloissa. Sitten kun päihteet loppuu, niin heidän on pakko saada jostakin rahaa. He myyvät itsensä voidakseen jatkaa sillä tiellä. Tänään sä tapaat heidät, huomenna heitä ei enää ole. He tarvitsevat ruokaa, he tarvitsevat valoa elämään, Jumalan sanaa, evankeliumia ja ennen kaikkea rakkauden osoitusta. Ja olemme siis tässä työssä olleet uskollisia näin viikko toisen jälkeen. Ja uskon, että Jumala haluaa osoittaa suurta rakkautta, kun näin tiiminä teemme yhteistyötä, niin just näille särkyneille, murtuneille sydämille. Sitten meidän kodissa me olemme varanneet tilat. Me olemme kehittämässä tämmöistä messianista seurakuntaa, kotiseurakuntaa. Me olemme saaneet paikallisen Jerusalemin seurakuntamme siunauksen siihen. Eli meillä on jo messianinen juutalainen kanttori tiedossa. Hän omistaa suuren toorakäärön, joka on noin 80 senttiä. Hän aikoo tuoda sen sinne paikalle. Ja siellä hän sitten lausuu näitä, muun muassa näitä juutalaisia rukouksia, raamatullisia. Meillä on myös tarkoitus juhlia, raamatulliset juhlat yhdessä, tulla yhteen myös aterioimaan, rukoilemaan ja ennen kaikkea jakamaan sanaa. Ja uskon, että näinä aikoina kaikki kotiseurakunnat ovat kovin tervetulleita ympäri maailmaa, koska ajat ovat vaikeat pandemian tähden ja me emme tiedä, kuinka vaikeaksi ne muuttuvat. Mutta mitä sen ihanampaa, kun sun omassa kodissaan saadaan palvella, iloita, riemuita ja ylistää Herraa. Ja tämmöisiä niin kuin, työkuvioita meillä. Ja ennen kaikkea myöskin meidän kotimme on saanut olla särkyneiden sydämien majatalona, koska sieltä on moni noussut tosi syvästä, ei tilojen tähden tai paikan tähden tai jotain, mutta me olemme siunanneet sen kodin nimenomaan, että siellä voi särkyneet sydämet löytää lepoa ja voida jotenkin silleen nousta uudestaan jaloilleen. Itse myöskin täällä asuessani noin vajaa kolme vuotta yhdessä aviopuolisoni kanssa, niin myöskin kävin semmoisen niin kuin parturikampaamokoulutuksen sekä kauneusmeikkauskoulutuksen tarkoituksena nimenomaan auttaa niitä, jotka ovat niin murtuneita, eivätkä koe itseensä minkään arvoiseksi, että jos mä voisin ne saada käsiini ja nimenomaan heitä kaunistaa sisältä ja ulkoisesti, että he saisivat nähdä, että voi kuinka kauniisti Jumala on minut luonut, voi kuinka ihana sanoma Jumalalla on, voidakseen lohduttaa minua, voidakseen nostaa minut syvyydestä, kun monet menettävät kaiken toivon
ja eivät osaa enää arvostaa itseänsä, mutta eihän se ole Jumalan tarkoitus. Vihollinen kuiskaa, vihollinen haluaa musertaa, mutta mä haluan rohkaista ja nostaa näitä juuri, jotka ovat menettäneet lapsensa, jotka ovat jääneet leskeksi, jotka kärsivät. Ja tällaiseen kutsumukseen meidät on kutsuttu. Pojat toki myöskin soittavat kadulla, Jerusalemin kaduilla. He ovat myöskin keränneet meille matkarahaa just näin soittamalla. Mutta tarkoitus on myöskin, että heidän ilonsa saisi jotenkin tarttua näihin muihin ihmisiin. Ja kun ihmiset lähestyvät, muun muassa armeijan sotilastyttöjä ynnä muuta, niin he alkavat kysymään heiltä, että mistä te olette, mitä koulua te teette ja sitä, tätä. Ja he saavat kertoa, että me käydään messianista koulua. Sitten he kysyvät, mikä se on ja mihin se liittyy. Ja näin, että saadaan ihmisten kanssa näin ystävyystasolla, ystävyysevankeliointi. Se on hirveän helppoa antaa joku traktaatti ja sanoa shalom ja nähdään joskus, jos nähdään. Mutta on ihan eri asia kohdata ihmiset, vaikka ei mulla ole mitään vastaan niitäkään, mutta se on ihan eri asia, jos pysähtyy antaa aikaansa ja ystävyys evankelioinnin puitteissa. Esimerkiksi jossain kahvilassa sä tapaat, niin kuin meilläkin kävi, että tapasimme erään ranskalaisen naisen, niin juteltiin ja saatiin jutella omaa kieltä ja sitten sain kutsua hänen, hän kertoi, että kuinka hän on kovin yksinäinen ja saatiin evankelioida häntä ja kutsua hänet sabattiaterialle. Ja hän näki, että se on aitoa välittämistä, aitoa rakkautta. Ja mä uskon, että jokainen meistä on tosissaan se oma evankelista omalla paikkakunnalla omien keskuudessa ja kutsuttu ihan sille alueelle, mihin Jumala on sinut asettanut. Että meidän tulee vaan olla rohkeita, avoimia. Ja nyt haluaisin ihan muutaman sanan ennen kuin puolisoni tulee tänne saarnaamaan oikein sanaa. Mutta koin näin, että Pyhä Henki haluaisi, niin kuin Pyhä Hengen viesti tavallaan on, että luottamusta ei voi tuottaa. Niin kuin nöyryyttäkään ei voi suorittaa. Sitä joko on tai ei ole. Että monesti me ajatellaan esimerkiksi ihan niin kuin meidän ihmisten keskuudessa, että eihän mä nyt voi kehua tuota, kun sillä nousee hattuun. No sitä mä en ole ikinä ymmärtänyt, enkä halua ymmärtää. Mutta mitä mä haluan tällä viestittää, että taisot nöyrä oikeasti sydämestäs. Ja luotat, sun luottamuksen kautta sä tavallaan kerrot ja osoitat, että sä oot rakastettu, sä luotat Jumalaa, joka rakastaa, välittää sinusta. Ja luottamus on sellaisen yhteyden hedelmää, jossa tietää olevansa rakastettu, koska sinä et tiedä, että hän rakastaa sinua, et kykene luottamaan häneen, eli se, että sä luotat, niin sä osoitat rakkauttas, mutta jos sä et luota, niin sitten on ongelma. Ja se on meillä kaikilla, ja sen tähden muistan aina, kun meillä olin tosi allapäin, ja meilläkin on paljon vastoinkäymisiä, vaikka ei näytä näin päältä päin. Ei toki perheen sisällä, mutta ulkopuolelta tulleista, niin muistan aina, että yhtenä iltana olin tosi allapäin ja kas kummaa eräs taulu oli tipahtanut säpäleiksi meidän kaakelilattialle ja joku poista oli sitten sen nostanut pöydälle. Ja kun mä katoin sitä, niin siinä oli kirjoitettu iloitkaan, ensimmäinen sana iloitkaan. Ja luottakaan, ahdingossa olkaan kestäviä ja rukoilkaa lakkaamatta, Roomalais 12:12. Eli vaikka Herra Jeesuskin tuli tähän maan päälle, niin
Meidän sanoma on, hänen sanomassa on kuitenkin ilo Herrassa on meidän väkevyytemme. Hän, joka tiesi kuolevansa ristillä ja käyvänsä kaikki nämä marttyyrivaiheet läpi, niin ilo Herrassa on meidän väkevyytemme. Ja sen tähden meidän pitää luottaa hyvään isään. Se on niin kuin pieni lapsi, joka ojentaa käte, tai isänsä ottaa kätensä voidakseen ylittää kadun. Ei hän sano, että no ootko sinä nyt isä ihan varma, että me ylitetään tämä katu yhdessä. Voinko minä luottaa, että me päästään tästä kadun yli ihan niin kuin... Lapsi luottaa. Luottaa. Hän ojentaa kätensä isälleen ja luottaa, että hän pääsee kadun yli. Ei hän kyseenalaista. Ja se meissä on ongelmana, että me liikaa analysoidaan ja tältä puolelta ja tuolta puolelta ja siltä puolelta. Ja joskus mä ajattelen, kun meillä on kaksi kissaa, että kun Jobin kirjassa sanotaan, että oppikaan eläimistä, niin vaikka kuinka mä kehun sitä kissaa, niin ei se lotkauta korvaansakaan. Se on ihan sama, mitä mä sille sanon. Että päinvastoin hän ajattelee, että adoptoiminen on tämmöistä, että mua koko ajan suukotellaan ja mä en tahdo jaksaa, kun sitten peseminenkin kestää puoli tuntia. Mutta joskus pitää oppia eläimistä, että ei ne välitä. Niin kuin Winston Churchill sanoi, että on meillä sitten menestyksiä tai tappioita, niin tärkein on se, että me jatkamme eteenpäin. Ja se onkin se vaikea asia. Mutta koskien esimerkiksi pelastusta, niin Pyhän Hengen viesti on, että myöskään Jeesus ei pitänyt kiinni mistään oikeudestaan. Hän oli valmis olemaan palvelija voidakseen osoittaa elämänsä riippuvuutta. Ja tällä tavoin avata oven, jotta minä ja sinä voisit elää niin vapaana, että voit luopua oikeuksistasi. Ja miten nöyrä Jumala meillä on. Ja Jeesuksen viesti on myöskin, että jos olisin pakottanut sinut omaan tahtooni, se olisi ollut täsmälleen sitä, mitä rakkaus ei tee. Aidon yhteyden merkki on alistuminen silloinkin, kun valintasi eivät ole terveitä tai hyödyksi. Kuinka mahtava Jumala meillä on, niin gentleman, niin täynnä rakkautta, armoa. Ja muistetaan, että alistumisessa ei ole kyse vallasta tai kuuliaisuudesta, on kyse rakkaudellisesta ja kunnioittavasta suhteesta. Jumala itse asiassa on alistunut samalla tavalla myös meille jokaiselle. Jos meillä on joku kaipuu saada jotakin, niin kuinka monta kertaa Jumala antaa niin paljon enemmän kuin mitä me osataan edes listaamme kirjoittaa, koska hän on hyvä, rakastavainen Jumala. Ja niin paljon kuin on tähtiä taivaassa, niin paljon hänellä on hyviä ajatuksia sinua, minua kohtaan. Mutta me monesti vähän laimin lyödään se, tai ei ajatella. Rakkaudesta Jeesus valitsi ristin tien, jolla armo saa riemuvoiton oikeudesta rakkauden tähden. Olisiko sinun mielestäsi ollut parempi, että hän olisi valinnut oikeudenmukaisuuden kaikkien kohdalla? Mikä paikka olisi sitten ollut armolle? Me ei ansaita mitään, kaikki on armoa. Ja se on ihanaa, koska se on rakkaus, joka ei vaadi meiltä niin kuin vasta lahjaa. Se on pyyteetön. Alituinen seuralaisesi, eli suuri suru, ja annan siitä kohta esimerkin, niin häviää. Tai jos annan sille vallan,
niin pysyy tavallaan Jumalana meidän elämässämme. Jos me pidetään jostakin suuresta surusta tai menetyksestä kiinni, niin siitä tulee jonkinlainen Jumala. Me ei enää eletä niille ihmisille, jotka Jumala on antanut nyt täällä meille maan päällä. Jos me niin kuin esimerkiksi annan tässä ihan meidän henkilökohtaisesta elämästä, niin kuin tuli ilmi, me ollaan oltu 13 vuotta naimisissa, yli 26 vuotta, mutta 13 vuotta odotimme lasta. Ja tiedättekö, että meillä on 8 lasta taivaan kodissa. Ensimmäisen lapsen menetyksen yhteydessä kätilö otti lapsemme ja heitti meidän silmiemme edessä sen roskikseen. Mieheni murtui polvilleen, itki Jumalan edessä. Miksi Jumala? Sen jälkeen minä menetin kaiken yhteyden tähän maailmaan. Kun mentiin ruokakauppaan, mä katsoin ympärilleni, mä tunsin olevani ihan oudossa paikassa. Ja en voinut ymmärtää, miksi Jumala näin sallii. Ja se ei ollut yksi kerta, ei kaksi kertaa, ei kolme, vaan 8 kertaa. Mutta mä tiedän, että jos mä olisin antanut katkeruuden vallata mun sydäntäni, niin en mä seisoisi tässä teidän edessänne, koska ei enää minä, vaan mä toivon koko sydämestäni, että Herra minussa, mut on riisuttu. Mulla ei ole enää mitään sellaista, että Herra, olkoon väkevä meissä heikoissa. Ja pimeys kätkee pelkojen, valheiden ja surujen todellisen koon. Todellisuudessa ne ovat enemmän varjoja kuin todellisia, joten ne näyttävät suuremmilta pimeässä. Kun valo loistaa niihin kohtiin, joissa ne elävät sisimmässäsi, alat nähdä ne sellaisena kuin ne ovat. Näin se on monien asioiden suhteen. Tietenkään ei voida verrata lapsen menetyksiä ja näitä, niin kuin, mutta me voidaan, jos me halutaan pitää kiinni niistä kaikista, mitä me ollaan menetetty, mutta elämmekö sitten enää niille lapsille, jotta meille Jumala on nyt antanut? Vaan me tehdään sitä meidän surustamme sellaisen epäjumalan, ja sitäkään me emme halua. Me halutaan päästää köydestä irti ja olla nöyriä Jumalan edessä. Se on valinta. Elämässä kaikki on valinta. Mutta uskon, että jos me valitsemme oikein, niin sato meidän elämässämme on paljon runsaampaa. Armo ei ole riippuvainen siitä, että kärsimystä on olemassa, mutta sieltä, missä on kärsimystä, löytyy armo monipuolisesti ja monivärisenä. Olimme tuolla Imatralla käymässä puhujamatkalla ja mua suunnattomasti kosketti. Me oltiin tulleet varmaan 8 tunnin matkalta. Ihan uupuneita. Ja se perhe, joka otti meidät vastaan, niin, tai se isäntä lähinään, hän oli hymy koko ajan. Siis sellainen aito hymy ja iloisuus loisti hänestä. Ja mä en voinut olla sanomatta, että sinussa kyllä ilo Herrassa on sinun väkevyytesi. Hän sanoi kiitos Herralle. Meni vähän aikaa, kun istuimme pöydän ääreen. Hän alkoi kertomaan, että kuinka hänen 6-vuotias tyttärensä sairastui välikorvatulehdukseen. Periaatteessa se on sellainen, joka hoituu helposti. Tämä on toinen tarina. Tämä tyttö oli kysynyt isältänsä, isä, tuo mies uskoo Jeesukseen. Miksi minun isäni ei usko Jeesukseen?
Se kosketti isän sydäntä. Mies alkoi tutkimaan. Hän tuli uskoon. Mutta tytär, 6-vuotiaana, välikorvan tulehdus, vei hänet, hän meni tajuttomaksi. Ja hän oli jo tajuttomassa tilassa, kun hänen isänsä huusi sinne aivokoppaan, kun lääkärit sanoi, että vielä jotenkin pystyy niin kuin kuulemaan. Sinun isäsi on tullut uskoon Jeesukseen. Tyttö laittoi silmät kiinni ja kuoli. Isä pelastui. Me emme aina ymmärrä, miksi pitää näitä teitä käydä, mutta eikö ole parempi, että me saadaan kaikki ikuisesti olla yhdessä? Että tytär syntyi pelastamaan isänsä, kun se, että tytär jää eloon ja isä joutuu kadotukseen. Jumala katsoo eri perspektiivistä. Tällä perheellä ei ollut tarina siinä, vaan hänen toinen tyttärensä 2,5-vuotiaana, ihan terve lapsi, kaikki oli hyvin, sai jonkun ihmetulehduksen, joka vammautti tämän tyttären ihan täysin. Ihan täysin. Äiti kasvoi 9-vuotiaana 70% sokeudella. Nythän on joku se 80-vuotias, nythän on ihan tulossa täysin sokeeksi. Mutta hän opiskelee kaikkia Jumalan sanaa ulkoon. Hän opettaa tytärtään kaikkia Jumalan sanoilla näitä raamatullisia. Hän on kuin partaveitsi Jumalan sanassa. Ja näin osaa antaa just niin kuin ojentaa oikean hedelmän oikeaan aikaan näin hengellisesti puhuen. Mutta tätä isäntää koulutettiin tällä tapaa. Mutta tiedättekö, hän avasi, hän päätti, Jumala sanoi, sinä menet ja ensimmäiselle rantaviivalle sinä rakennat vammaiskodin. Hän sanoi, selvä, kun hän on rajavartija ja semmoinen tosissaan isänmaallinen, ihana mies. Jumala sanoi, sinä menet ja rakennat sellaisen. Hän sanoi, selvä. Se ei ollutkaan niin helppoa. Kesti 10 vuotta, koska vammaisliittokin vastusti ja sanoi, tuo on meille uhkana. Aatelkaa, kilpailuhenki tällä tasolla. Tuo on meille uhkana. Ja he sanoivat hänelle, noille kun annetaan ensimmäinen rajaviiva, noilleko? Vammaisille annetaan ensimmäinen raja, kun me tarvittaisiin sitä, me terveet. Mies ei antanut periksi. Jumala sanoi, hän teki. Ja loppuun asti kesti 10 vuotta, kun oli oikeudenkäyntiä ja kaikkea. 5 perhettä lähti lätkimään, koska eivät voineet sietää sitä tosiasiaa, että vammaisille annetaan ensimmäinen rantaviiva. Mutta se on hyvä, että karsittiin akanat pois. Se talo tai vammaiskompleksi on nykyään olemassa ja se palvelee näitä vammaisia. Siellä on 18 vakituista vammaista, jotka asuvat siellä, 15, jotka käyvät päivähoidossa, muun muassa tämän miehen tytär myös. Hänen sotapapereissaan tai ID-kortissa on kirjoitettu peräänantamaton mies. Mutta Jumala palkitsee sitkeyden, Jumala palkitsee, kun sulla on näky. Älä anna periksi, sä voit olla ihan varma, että vastustaja on aina ampumassa jalkoihin. Miksi? Sä oot liian aktiivinen, sä oot uhkana.
mutta me tiedetään se. Tiedättekö, että heprean kielellä, mikä on vihollinen tai siis vihtahousu tai millä nimellä te kutsuttekaan sen, niin, tiedättekö, mikä hän on? Me se ajatellaan voi suurena ja silloin haarukka ja pitkä häntä. Ja tiedättekö, mikä se hepreaks on? Belzebul. Tiedättekö, mikä on Belzebul hepreaks? Kärpästen herra. Ei muuta kuin lätkällä vaan. Niin, ei maalata niin sanottu, niin kuin suomeksi sanotaan, piruja seinään, vaan ymmärretään, että Herramme on niin paljon suurempi, että ei alistuta siihen vihollisen kuiskauksiin. Halusin antaa tämän esimerkin, että te ymmärrätte, että joskus maksaa jotakin, kun menee eteenpäin Herran kanssa, mutta se palkitaan. Ja me emme jää ikinä kakkoseksi. Muistakaan, jos teitä vainotaan, niin meitäkin, by the way, niin, niin jos teitä vainotaan, niin voitte olla varmoja, että nyt sitten te olette aktiivisia. Mutta jos on rauhallista eloa, niin sitten saatte olla tosissaan rauhassa. Että ottakaa kaikki positiivisesti ja muistakaa, ilo Herrassa kaikesta huolimatta on meidän väkevyytemme. Niin se oli Jeesuksenkin kanssa. Aatelkaa ristiin asti. Ilo Herrassa on meidän väkevyytemme. Makso mitä makso. Herra tietää kuinka paljon me kestämme. Mutta armollinen hän on. Olkaa runsaasti siunattuja. Ja muistakaan siunata toinen toisianne ja heittäkää, niin kuin ranskaksi sanotaan, heitetään kukkasia. Se tarkoittaa kehuja. Me tarvitaan. Yhdessä me olemme voima, me olemme saman isän lapsia. Me tarvitaan semmoisia siis terveitä kehuja. Ei pidätetä niitä sanoja, koska se antaa voimaa mennä eteenpäin. Ja jos yhdessä me olemme voima, ei, miten voi edes tulla mieleen, että me kadehdittaisiin toinen toisiamme. Muistakaa, rakkaus yhdistää ja tekee ihmeitä. Aamen. Messiamme kun vaelsi täällä, vaelsi Israelin maassa ja koki ihmisenä olemisen 100-prosenttisesti, niin hän myöskin koki kaiken sen pelon, mitä ihminen voi kokea. Ja kun ajattelee esimerkiksi sitä, että kun hänellä oli lapsuus mennyt ohi ja alkoi tulla nuoreksi mieheksi, niin uskon näin, että hän ajatteli monesti sitä tehtävää, minkä isä hänelle antoi. Hän tiesi, että hänen tulee mennä ristille. Ja joka päivä, kun hän aamulla varhain meni yksinäisyyteen ja rukoili isää, niin hän varmasti myöskin rukoili, mitä lähemmäksi tämä päivä tuli, niin hän rukoili, Jumala, anna minulle voimaa. Anna minulle voimaa niin kuin juoda tämä malja loppuun asti. Ja ne tuskat, mitä hän joutui kokemaan Getsemanessa, kun hän hikoili verta, niin meidän, me emme pääse niin syvälle ymmärtämään, mitä Jeesua koki siellä, kun hän tiesi, että hänen päällensä tulee koko ihmiskunnan synnit. Ja kaikki se sairaus. Roomalaisethan olivat ripustaneet puuhun, tai ristiinnaulineet tuhansia ihmisiä. Mutta se sisäinen kipu, mikä Jeesualla oli, niin se oli jotain aivan valtavaa. Ja kun hän myöskin koki fyysisesti ne sairaudet omassa kehossaan. Hän koki ne fyysisesti ja ihmiskunnan synnit.
Kun me olemme kokeneet Jumalan edessä itsemme syntiseksi, niin se on joskus tullut jopa kipuna meidän ruumiisemme. Onko totta? Niin ajatelkaa, kuinka paljon enemmän Jeesua koki kipua kaikista synneistä, mitä hän joutui kantamaan ihmiskunnan puolesta. Mutta siksi hän ymmärtää meitä. Hän ymmärtää meitä, että me joudumme kokemaan niin monia asioita tässä ihmiselämässä. Ja sen takia on hyvin rohkaisevaa niin kuin täydellä uskalluksella tulla hänen kasvojensa eteen, tietäen, että oli sinun asiasi ihan mikä tahansa, hän ymmärtää sinua. Joskus me ihmiset emme ymmärrä toinen toistamme, mutta Herra ymmärtää sinua aina. Hän ymmärtää sinun kipusi, sinun taistelusi. Ja näinä vaikeina aikoina, kun koronapandemia riehuu ympäri maailmaa, niin onhan tämä koskettanut kaikkia meitä, myöskin uskovia. Ja se on aiheuttanut meille myöskin pelkoja ja masennusta, mitä huominen tuo tullessaan. Pääsenkö Jerusalemiin ensi vuonna? Mutta sen tähden uskon näin, että ystävät, te olette saaneet voimaa Jumalan sanasta. Te olette tarrautuneet Jumalan sanaan. Ja uskon, että psalmit ovat tulleet teille rakkaiksi näinä aikoina. Koska psalmeissa psalmien kirjoittavat, niin he vuodattavat koko sydämensä Jumalalle. Ja kun sinä luet psalmeja, niin olet varmaan huomannut, että kun sinä niitä luet, niin samalla sinäkin vuodatat omaa kipuasi, omaa sydäntäsi Jumalan kasvojen eteen. Ne tulevat niin kuin luonnostaan, koska nämä psalmit auttavat myöskin sinua niin kuin rehellisesti kertomaan Jumalalle kaiken. Jumalalle voi kertoa kaiken rehellisesti. Ne on avointa, rehellistä tilitystä Jumalalle. Ja ne on myöskin profeetallisia. Ne voi olla myöskin profeetallisia sinun elämääsi. Jumala on voinut puhua sinulle koskien tulevaisuuttasi, tehtävääsi, kutsumustasi. Ja kun sinä olet lukenut sitä psalmia, niin se psalmi on alkanut puhumaan sinulle asioita, joista Jumala on puhunut sulle jo vuosia aikaisemmin. Me ei ehdetä kovin pitkälle. Vaimoni innostui puhumaan ja puhuikin hyvin. Ja me saatiin hyvin paljon rohkaisua häneltä. Niin en halua kuitenkaan venyttää. Ja katsotaan joitakin kohtia tästä psalmista 91, mitä nyt sitten keritään. Kaksi ensimmäistä jaetta. Joka korkeimman suojassa istuu ja kaikkivaltia varjossa yöpyy, se sanoo Herralle, sinä olet minun turvani ja linnani, minun Jumalani, johon minä luotan. Sana korkeimman hebreaksi tarkoittaa Elion, ja kaikkivaltias tarkoittaa Shaddai. Ja korkeimman suoja hebrealaisessa tekstissä on ilmaistu ajatuksella, joka tulee esimerkiksi tällaisessa muodossa, että päivän aurinko paahtaa, olet löytänyt jostakin varjon puun alta. Esimerkiksi puun alta. Tämä kesä on ollut hyvin kuiva ja kuuma Suomessa, niin varmasti sinäkin olet etsinyt varjoa jostakin, ehkä puun alta.
No kuvitellaan, että sinä istut tuon puun suojassa. Siinä on mukava olla ja lekotella. Mutta entäs sitten, kun sanotaan, että kaikkivaltiaan varjossa yöpyy, mitä se tarkoittaa? Muistetaan, että varjot ovat mahdollisia vain, kun on valon lähde, joka osuu johonkin kiinteään kohteeseen, josta heittäytyy varjo. Mutta entä sitten, kun valot sammuvat? Miten on mahdollista sanoa korkeimman varjossa yöpyy, kun yö ja valot ovat sammuneet? Miten sinä voit löytää korkeimman varjon ja yöpyä turvassa korkeimman varjossa? No, rabbit ovat tutkineet tätä asiaa ja todenneet, että vain sen kautta, että sinä olet Jumalaan kätkettynä. Että kun yö on kaikkialla muualla, niin Jumala, jossa ei ole koskaan pimeyttä, hänessä on täysi valkeus. Niin kuin Raamatun alkulehdellä sen kolmannessa jakeessa sanoi, että tulkoon valkeus, ja valkeus tuli. Ja kuitenkin taivas ja kuu, aurinko, tähdet, kaikki luotiin vasta neljäntenä päivänä. Mutta Messias on tämä valkeus. Kun sinä yön vaikeuksien vallitessa olet täysin kätkettynä Jumalaan, niin siellä on kirkkaus. Ja keskellä yötäkin varjo muodostuu hänen kirkkautensa kohdistuessa niihin kohteisiin, mitkä sieltä löytyvät. Eli sinun, kun sinä olet täysin kätkettynä Jumalassa. Näin rabbit sanovat. Jumala haluaa, että me olemme täysin kätkettynä häneen, niin että elämämme pimeimpinäkin hetkinä voisimme kokea korkeimman kirkkauden sisimmässämme ja yöpyä kaikkivaltian varjossa. El Shaddai, kaikkivaltias Jumala, se on hyvin mielenkiintoinen, mitä kaikkea se pitää sisältään. Mitä se pitää sisällään. Mehän tiedämme, että se tarkoittaa täyttäjää, ravitsijaa, mutta se ei ole koko totuus, sillä se sama sanajuuri tarkoittaa myöskin tyhjentämistä, jostakin. Ja Shaddai-sana mainitaan vanhassa liitossa, vanhassa testamentissa, 48 kertaa. Ja arvatkaahan, kuinka monta kertaa se mainitaan Jobin kirjassa. Kuka uskaltaa arvata? 31 kertaa. Job tyhjennettiin. Hänet todellakin tyhjennettiin. Mutta Jumala antoi hänelle kaksinkertaisesti takaisin. Myöskin on mielenkiintoista, että tämä El Shaddai-siunaus, jolla Jumala siunasi tiettyjä henkilöitä, sillä siunauksella ei ole montaa henkilöä Raamatussa siunattu. Abraham, Iisak, Jaakob ja Joosef. En ole ainakaan löytänyt muita. Mutta ajatelkaa Abrahamin elämää. Hän joutuu kokemaan yhdessä Saaran kanssa oman tyhjentämisen, kun he joutuivat odottamaan 25 vuotta, että he saivat lupauksen pojan, Iisakin. Ja mitä kaikkea heidän siihen väliin mahtuikaan heidän elämässään. Oli epäonnistumisia, oli erehdyksiä, mutta Jumala salli heidän tehdä tällaisia koukeroita, koska Jumala muistaa meidät ihmisenä, hän hyväksyy meidät ihmisenä. Hän tietää, että hän näkee sen lopputuloksen, hän näkee sen hyvän lopputuloksen meissä, mutta niin kauan kuin me täällä tallataan jalkojamme täällä maan päällä, niin Jumala kouluttaa meitä. Hän kouluttaa meitä ennen kaikkea hänen valtakuntaansa varten, niitä tulevia tehtäviä varten, mitä Jumala on nähnyt hyväksi sinulle antaa.
Ja mitä Jaakobkin sai kokea, kun äiti sanoi hänelle, että mene hetkeksi aikaa isäni kotiin ja paimena siellä Laabanin lampaita, että tule sitten kotiin, kun sinun veljesi viha poistuu. Ja ei Jaakob voinut kuvitellakaan, kun hän kohtasi Jumalan siellä Beetelissä. Ja Jumala lupasi, että sinä saat palata takaisin. Ja kaikki nämä maat, mitä sinä näet etelästä pohjoiseen, idästä länteen, ne on sinun omaisuuttasi. Minä annan ne sinulle, niin kuin minä annoin Abrahamille. Niin ei Jaakob voinut ymmärtää Jumalan sitä korkeata päämäärää ja suunnitelmaa hänen elämässänsä, kun Laaban petti hänet, antoi Raakelin sijasta Lean, sitten vasta Raakelin, sitten nämä kaksi orjatarta. Että Jumala halusi, että Jaakobille tosissaan syntyi 12 poikaa, Israelin 12 kantaisää. Mutta Jaakob ei siinä vaiheessa ymmärtänyt. Ja mitä riitoja perheen sisällä oli? No me ollaan Raakelin poikia, niin, mutta me ollaankin Lean poikia. Ja oli tämmöistä kismaa, ja sitten nämä orjattaren pojat, ne olivat vielä heikommassa asemassa. Mutta Jumala oli näille kaikille pojille oma profeetallinen tehtävä. Ja mitä koki sitten Joosef oman tyhjentämistien 13 pitkää vuotta ennen kuin hänet sitten kruunattiin Egyptin kakkosmieheksi, pääministeriksi. Niin, mutta silti korkeimman suojelus oli heidän kanssaan, niin kuin sinunkin kanssasi. Israelin kansan vihollisia verrataan usein petolintuihin. Esimerkiksi viidennessä Mooseksen kirjassa luvussa 28. Nämä petolinnut kuvaavat näitä muita kansoja, jotka houkuttelevat Israelin palvelemaan epäjumalia. Mutta tässä psalmissa 91 jakeessa 3 sanotaan, että hän päästää sinut linnustajan ansasta ja surmaavasta rutosta. Jumala on vielä korottava Israelin niin, että se tulee sangen ylistetyksi pakanakansojen keskuudessa. Tämä on Jumalan korkea suunnitelma. Jakeet 4 ja 6. Sulillaan hän suojaa sinua. Hänen siipiensä alla sinä saat turvan. Hänen totuutensa on kilpi ja suojus. Sinä et pelkää yön kauhuja, et päivällä lentävää nuolta, et ruttoa, joka kulkee pimeässä, et tautia, joka tekee tuhojaan keskellä päivää. Oletteko koskaan miettineet, miksi Jumala salli, että Israelin kansa joutui egyptiläisten orjaksi 430 vuodeksi? Vastaus on hyvin yksinkertainen, sillä Kanaanin maassa olisi ollut jatkuvana vaarana sekoittua ympärillä olevien kansojen sekaan ja lähteä palvelemaan epäjumalia, kun siihen aikaan Jaakobin perhekunnassa oli vain 70. Ja sitten kun tämä perhekunta oli häpeäleimalla, leimattuna, eristettynä siellä Goshenin maakunnassa, niin se sai kasvaa suureksi kansaksi siellä. Muuten mikä oli tämä häpeäleima? Se oli paimennettu kansa. Aivan oikein. Kyllä. Egyptiläisille paimennet oli kauhistus. Ja monesti on myöskin mietitty sitä, että kuka tämä oli tämä faarao sitten, joka lopulta sitten laski Israelin kansan menemään. Niin siitä on tietysti mietitty ja väännelty peistä suuntaan ja toiseen, mutta hän oli Tutankhamon 3. Hän oli se Exoduksen faaroa, joka kuoli noin 1450 ennen Messian syntymistä, kun hänen armeijansa hukkui mereen. Mutta sitten monesti on sanottu, että ei, kun se oli Ramses 2. Mutta
Mikä tukee sitä, että se oli tämä Tutankhamon kolmas, on se, että tämän Ramses toisen ajalta ei löydy mitään arkeologisia todisteita israelaisten lähdöstä Egyptistä tai Jerikon valloituksesta. Mutta ei voikaan löytyä, koska tosiaan tämä Exodus tapahtui 1450 ennen Messian syntymistä. No löytyykö sitten Raamatusta mitään todisteita tästä? Kyllä löytyy. Ensimmäinen kuningasten kirja, luku 6, jae 1 sanoo, 480 vuoden kuluttua siitä, kun israelaiset olivat lähteneet Egyptin maasta, neljäntenä vuotena siitä, kun Salomosta oli tullut Israelin kuningas, hän alkoi rakentaa temppeliä Herralle, Siiv-kuussa, joka on toinen kuukausi. Mehän tiedämme, että Daavid hallitsi vuonna 1000 ennen Messian syntymistä, ja heti sen jälkeen hänen poikansa Salomo, niin tullaan taaksepäin vuoteen 1450. Mutta löytyy myöskin muitakin Raamatun todistuksia, mutta en nyt ota sitä esille, mutta voitte kirjata sen ylös. Tuomareiden kirja, luku 11 ja 26. Sitten myöskin Egyptin hieroglyfit, eli nämä kuva, tavu ja äänenmerkit, myöskin puhuvat sen puolesta, että tämä Exodus tapahtui 1450. Ja arkeologit myöskin sanovat, että Jerikon valloitus ei tapahtunut 1200-luvulla, vaan 200 vuotta aikaisemmin. Ja on mielenkiintoista, että niistä Jerikon muureista on jäänyt yksi kohta pystyyn. Minkä takia? Koska Rahabille annettiin lupaus, että hänen perhekuntansa säilyy. Ja myöskin arkeologit ovat löytäneet viljaa sieltä, koska Jumalahan sanoo, että vihkikää tuhon omaksi kaikki, älkää ottako sieltä yhtään mitään. Sitten sanotaan viidennessä Mooseksen kirjassa luvussa 32, jakeesta 9 eteenpäin, että Herra yksin johdatti Israelia ja antoi heidän imeä hunajaa kalliosta ja öljyä kovasta kivestä. Mihin tämä öljy viittaa? No te tiedätte, se viittaa Messiaaseen, voideltuun Messiaaseen. Hänet on voideltu Jumalan hengellä, jonka vertauskuva öljy on. Mitä Jeesus sanoi Nasaretin kaupungissa, kun hän sapattina meni synagogaan ja kun hänelle annettiin mahdollisuus lukea Tooraa? Hän avasi sieltä Jesajan kirjasta luvun 61 ja 1. Herran henki on minun päälläni, sillä Herra on voidellut minut julistamaan ilosanomaa nöyrille. Ja kun puhutaan tästä kalliosta, niin Raamatussa usein sanotaan, että Jumala on kallio. Jumala on pelastuksen kallio. Ja siksi juutalaisten lauluissa usein mainitaankin tämä asia. Ja yksi tunnetuin laulu, jota juutalaiset laulavat sapattina, erityisesti siis uskonnollisissa kodeissa, lauletaan tätä laulua. Tsur mishelo ahalnu, kalliosta, josta olemme syöneet. Eikö olekin kauniit sanat? Kalliosta, josta olemme syöneet. Siunaan häntä. Minun uskollinen ystävä, me olemme syöneet itsemme kylläiseksi tyhjentämättä lähdettä, joka tulee Herran sanasta. Hän ruokkii maailmansa, meidän paimenemme, meidän isämme. Me olemme syöneet hänen leipänsä ja juoneet hänen viiniänsä. Ravinnolla ja ylläpidolla on tyydyttänyt meidän sielumme. Olkoon armelias Herra, siunattu ja korotettu. Kaunis laulu. Ja näin monissa juutalaisissa kodeissa sapattina lauletaan, mutta valitettavasti monetkaan eivät tiedä, kenestä tässä puhutaan. Mutta kiitos Jumalalle, on niitä, jotka totisin sydämin etsivät totuutta. He löytävät sen kallion, he löytävät Messian Jeesuan. Pian lopetetaan.
Mutta vielä tällainen kohta, että Anneli sanoi, ei hätää mitään, kun mä tiedän ajattelin, että en tiedä, puhuuko Anneli kaikkien puolesta. Mutta ajatelkaa sitä, että tosiaan, kun Israelin lapset lähtivät Egyptistä ja he joutuivat erämaahan, niin ei mennyt kauaakaan aikaa, kun he alkoivat niin kuin kaipaamaan takaisin Egyptiin, lihapatojen ääreen ja veden ääreen. Ja he alkoivat napista Moosekselle ja valittivat, että kun heillä ei ole vettä juoda, eikä ole millä juottaa heidän karjansa. Ja Mooses meni Jumalan eteen ja hän sanoi, että ymmärrätkö, että tämä kansa on valmis kivittämään minut. Niin suuri on heidän suuttumuksensa, että auta minua, en tiedä mitä voisin tehdä. Ja Jumala sanoi hänelle toisessa Mooseksen kirjassa, luvussa 17 ja 6, minä seison siellä edessäsi Horebin luona olevalla kalliolla. Lyö kalliota, niin siitä lähtee vettä ja kansa saa juoda. Huomatkaa, että Herra sanoo itse seisovansa kalliolla Mooseksen edessä. Lefaneha. Näin siis isku osui ensimmäisenä Herraan. Ja vettä alkaa virrata. Myöskin Paavali mainitsee, he joivat hengellisestä kalliosta ja tämä kallio oli Messias. Myöskin juutalaiset oppineet, he ymmärtävät tämän samalla tavalla, että kallio kuvasi Messiasta. Jotkut ovat tutkineet, että jos kansaa oli 3-5 miljoonaa, minusta kyllä tuntuu, että sitä oli paljon enemmän, koska jos me ajatellaan esimerkiksi, sanotaan vaikka 70 vuotta taaksepäin täällä Suomessakin, eikö silloin lapsia ollut enemmän kuin vain 2 tai 1? Niitä oli useampia, jopa 12 lasta saattoi olla, niin kuin munkin mummallani. Ja sitten oli tätä sekakansaa myöskin. Mutta tätä asiaa ollaan tutkittu, että kuinka paljon tarvittiin vettä päivittäin. Ja ollaan tultu semmoiseen laskelmaan, että yli 40 miljoonaa litraa tarvittiin vettä päivittäin. Ja mannaa tarvittiin 1600 tonnia per päivä. Että me ei niin kuin aina ymmärretä, että kuinka paljon ihmeitä Jumalan piti tehdä jokaisena päivänä. Me ei vaan ajatella, että joo, että sandaalit ei kuluneet siellä erämaassa, mutta tapahtui paljon muitakin ihmeitä kuin vaan se, että sandaalit eivät kuluneet. Jeshua oli kansansa keskellä siellä erämaassa. Hän kuljetti heitä eteenpäin, mutta silti kansa ei nähnyt häntä. Ja sen tähden se sukupolvi ei päässytkään Kanaanin maahan, vaan se uusi sukupolvi, heidän lapsensa ainoastaan. Ja Jaakob, Joosua ja Kaaleb. Sitten sanotaan toisessa Mooseksen kirjassa, luvussa 34, jakeet 5 ja 6. Sitten Herra laskeutui alas pilvessä, asettui vuoren huipulle Mooseksen läheisyyteen, lausui Herran nimen. Herra kulki Mooseksen eritse ja huusi, Herra, Herra on laupias ja armahtavainen Jumala, pitkämielinen ja täynnä armoa ja totuutta. Ajatelkaa. Sinun Jumalasi on täynnä armoa ja totuutta.
Sitten myöskin toisessa Mooseksen kirjassa luvussa 16 ja 10 sanotaan, että Herran kirkkaus ilmestyi pilvessä. Me ymmärrämme, että kun puhutaan pilvestä, niin se viittaa Messiaaseen. Ja myöskin juutalaiset lähteet ymmärtävät tämän, että se puhuu Messiasta. Ja tästä pilvestä, niin siihen on niin kuin suora yhteys siihen Shekhinaan, siihen kirkkauteen myöskin, joka on jumaluuden keskimmäinen pilari, eikö olekin mielenkiintoista, ja hänen kirkkautensa säteily. Kun puhutaan keskimmäisestä pilarista myöskin juutalaisessa ajattelussa, niin silloin me tullaan siihen salaisuuteen, miten kolme voi olla yksi. Nämä rabbit, jotka elivät 1000 vuotta sitten, he ymmärsivät paljon paremmin ja näkivät paljon paremmin kirjoituksista Messian ja jopa Jeesuan kuin nykyrabbit, jotka yrittävät kaikin tavoin aina, kun vaan viitataankin joihinkin profeettojen kirjoituksiin, niin haluavat vaan sulkea Jeesuan pois. Ja näin pitää kansan niin kuin siinä epätietoisuudessa. Eivätkä halua nämä rabit, nykyajan rabit, että ihmiset löytäisivät totuuden, että kuinka koko Jumalan sana, Toora, on täynnä ennustuksia Messiasta, Jeesuasta. Ja 13. Sinä kuljet leijona ja kyyrkäärmeen yli, sinä tallaat jalkoisi nuoren leijona ja lohikäärmeen. Jumala tosiaan kuljetti Israelin kansaa erämaassa varjellen heitä myrkyllisistä käärmeistä ja skorpioneista ja antoi heidän juoda vettä kalliosta, mannaa taivaasta syötäväksi. Ja jakeessa 15 sanotaan, hän huutaa minua avukseen ja minä vastaan hänelle. Kun mä löydän sen kohdan. Kaikki ne koettelemukset ja ahdistukset, jotka vielä tulevat kohtaamaan Israelin kansaa, on Jumala niistä etukäteen ilmoittanut. Ja hän on luvannut vapauttaa kansansa kaikista heidän ahdistuksistaan ja saattaa heidät vielä kunniaan. Ja tässä viimeisessä jakeessa sanotaan, minä tyydytän hänet pitkällä iällä ja suon hänen nähdä valmistamani pelastuksen. Hebrealaisessa tekstissä lukee, pi Yeshuati, minun pelastukseni. Jumala siis toisin sanoen sanoo tässä jakeessa, että minun kansani tulee vielä iloitsemaan Jeesuasta pelastajasta. Vielä haluan sanoa tästä kohdasta, kun Jumala antoi Moosekselle käskyn, että mene Horebin vuorelle ja lyö kalliota. Mooses teki aivan niin kuin Jumala hänelle sanoi. Mutta toisen kerran Mooses ei totellutkaan kirjaimellisesti, kun Jumala sanoi, puhu tälle kalliolle. Koska Jumala halusi osoittaa kansalleen niin kuin esikuvan kautta, että Jeesua haavoitettiin ja lyötiin yhden kerran. Mutta toisella kertaa häntä ei enää lyödäkään, vaan hänelle puhutaan. Hänelle puhutaan kauniisti. Niin kuin Jeesua sanoi, että minä kolkutan ovella, ja jos joku
avaa minulle, niin minä tulen ja aterioitsen hänen kanssaan ja hän minun kanssani. Viimeinen kohta Jesajan kirjasta, luku 35. Sitten päätämme. Jakeesta 8 loppuun. Siellä on oleva valtatie, jonka nimi on Pyhä tie. Sitä ei kulje saastainen, se on niitä varten, jotka vaeltavat Herran tiellä. Tyhmätkään eivät sillä tiellä eksy. Mistä ajasta tässä kohdassa puhutaan? Mehän ymmärrämme, että siinä puhutaan milleniumista, tuhatvuotisesta rauhanvaltakunnasta. Ei ole siellä leijonaa, ei nouse sinne raateleva peto. Sellaisia ei siellä tavata. Lunastetut siellä kulkevat. Sitten sanotaan, näin palaavat Herran lunastamat. He tulevat Sioniin riemuhuudoin, päänsä päällä iankaikkinen ilo. Riemu ja ilo saavuttavat heidät, mutta murhe ja huokaus pakenevat. Tämä onkin mielenkiintoinen kohta, kun sitä lähtee oikein, niin kuin, miten täällä sanotaan, fundeeraamaan vai? Niin, kun me ajatellaan Jaakobin ahdistuksen aikaa, mikä koittaa Israelin kansaa, joka elää siellä Lähi-idässä, niin silloin me ymmärrämme, että me puhutaan Juudasta ja Benjaminista. Juuda ja Benjamin asuttaa Israelin maata. Ja kun antimessias on paljastanut itsensä ja pettää juutalaisen kansan ja julistaa itsensä jumalaksi, niin silloin kansan silmät aukeavat, hetkinen, mikä tämä onkaan? Ja antimessias alkaa vainoamaan juutalaista kansaa. Ja kaikki hänen liittyneet sotajoukot vainoavat, tappavat, niin että Sakarian ennustus toteutuu, että 2/3 hävitetään ja sen 1/3 minä vien tuleen ja puhdistan sen. Ja Jumala kotkan siivillä vie oman kansansa turvaan erämaahan. Onko tämä sitten erilaisilla Israelin armeijan koneilla, millä tavoin tämä sitten siirto tapahtuu, Jumala sen tietää. Mutta 1260 päivää, 3,5 vuotta, Jumala tekee ihan samanlaisia ihmeitä kansansa keskuudessa kuin erämaavaelluksen aikana. He saavat leivän Jumalan kädestä joka päivä. Ja Jumala antaa heille vettä juodakseen. Mutta heidät on siellä riisuttu kaikesta. Siellä ei enää kukaan näpyttele kännykkää niin kuin mun pojat tuossa näpyttelee. Niin, aivan, joo. Mutta Jumala antaa omalle kansallensa etsikkoajan. Olihan se epäreilua, jos ei anneta etsikkoaikaa. Onhan teilläkin ollut oma etsikkoaikanne, ennen kuin olette ottaneet vastaan Herran niin kuin pelastajana. Jumala antaa sen etsikkoajan siellä erämaassa. Ja siellä he alkavat tutkia omaa sydäntänsä. Ja heidät riisutaan. Ja Jumala pääsee puhumaan heidän sydämelle, kun he lähtevät etsimään totuutta. Ja kun he ovat valmiita sanomaan, siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimeen, silloin Messias tulee, mikään ei enää pidättele häntä. Oliko se, minun on pakko ottaa tämä Raamatun kohta, Jesajan kirja, luku 63, sanotaan näin ensimmäisessä jakeessa, kuka tuolla tulee Edomista, eli sieltä Etelä-Jordaniasta, kirkkaan punaisissa vaatteissa Posrasta, tuo komeapukoinen, joka uljaana astelee suuressa voimassaan, minä,
joka puhun vanhurskautta. No kuka puhuu vanhurskautta? Me tiedämme. Joka olen voimallinen auttamaan, Jumala on voimallinen auttamaan sinä päivänä kansansa. Hän muuttaa kansan sydämen kuuliaiseksi hänelle. Poistaa kivi sydämen, antaa liha sydämen. Miksi on punaväriä puvussasi? Miksi vaatteesi ovat kuin viinikuurnan polkijan? Ilmestyskirjassa myöskin puhutaan, että Messialla on veriset vaatteet yllä. Hän puhdistaa kansansa omalla verellään. Mutta tämä Jesajan kirjan 35. luvun 10. jae sanoo, näin palaavat Herran lunastamat, he tulevat Sionien riemuhuudoin, päänsä päälle iankaikkinen ilo. Riemu ja ilo saavuttavat heidät, mutta murhe ja huokaus pakenevat. Mitä tämä tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että Jumala ei armolahjansa ja kutsumistansa kadu. Niin kuin alussa otin puheeksi Jaakobin pojat, niin nämä 10 poikaa saa palata takaisin kotiin. Niin, että he saavat palata majoillensa takaisin. Kun Joosua oli valloittanut Kanaanin maan, silloin annettiin kullekin se oma maa-alue. Niin tiedättekö, Jumalalla on todella kaunis suunnitelma. He saavat palata takaisin niille asuinsijoille, minkä Jumala antoi heille. Mutta sillä erotuksella, että teltavaarnat laajennetaan. Te, jotka olette olleet Israelissa ja olette joutuneet käyttämään näitä sekeleitä, niin siinä 10. agorassa, niin siellähän on kuva Suur-Israelista. Sitä kolikkoa ei kannata näyttää vanhassa kaupungissa. Mutta Jumalalla on aivan mahtava ja kaunis suunnitelma. Mutta niin kuin siemen, se laitetaan maan poveen. Ja se saa siellä rauhassa itää ja kasvaa. Niin Jumala on suunnitellut niin, että nämä Jaakobin 10 poikaa, joka on tosiaan siroteltu kaikkialle maailmaan, he saavat siellä kasvaa suureksi kansaksi, että Abrahamille annettu lupaus toteutuu. Että niin paljon kuin on taivaalla tähtiä tai meren rannalla hiekkaa, on sinulla oleva biologisia jälkeläisiä. Ja sen tähden Israelin kansa tulee sangen ylistetyksi koko maailmassa, koska kaikki pakanakansat näkevät, miten suuri ja ihmeellinen Jumala Israelilla on. Aamen.